Tänne. Oi hosku. Äiti vaan pystyy tähän. Äiti vaan pystyy tähän. Hani päästä irti. Hani ei. Hani nätisti. Se on pieni. Hani. Me vähän alemmas. Hani, istu. Se on känti. No tuu nyt alaspäin. No niin. Hani, mikä se on? Onko se kiva? Hani, mikä se on? Poimittiin. Kuka se on? On. Oh. Oi, sitäkö varten se Hani on niin odottanut niin, että nyt saa, onko se narkkuvaisi? Tyttö. Tyttö. Joo. Niin, että se Hani sai pikkusikon niin. Kyllä se voi olla rauhassa olla. Se on rauhallinen Se kyllä. on pikkuvauva. Nytkö sä maltto syödä Hani sen karkki? No joo. Oi. Pääsen mä lattialle. Se syö kyllä kiviä, mutta... Ei silloin vielä mitään hihinaa. Ei se karkuun pääse varmaan. Hani nätisti. Hani, istu. Hani, istu. Kun sä menet alemmas, niin se on nätimmi. Noi. Hani, onko tytön pieni kaveri? Tuohon se on tuohon. Hei. Häntä varo vähän, se on pieni. Se on kauhean pieni. Hei, haloo. Noniin, istu. No ei. Hani. Hän. Hani? Hani. Hani ei. Hani rauha. Istu. Totta, viekö, no kun tätä on nyt pikkusikkuutuu. Ihana, ootko se ihana? Niin. Joko tuli multaa naamaha? Eikö siinä ole ihan jotain kakkaa tai ruokaa? Semmostako? Niin. Kyllä se on kuule hieno. Se on nyt hieno pieni. Hieno.